helvettiin. Katsotaan. Tosta rekka-autosta ja tosta autosta. Tässä haluat kyllä kas tässä. Joo, sullekin. Päivitetään tota ilmaiseksi. Päivitetään ilmaiseksi. Mä en oo vielä ihan tätä uutta mobiilia, kun en mä oikein tiedä mitä pitäisi tehdä. Mulla ei oo näille kellekään yhtään ruokaa. Mistä? Näillä molemmilla oli ruokaa. Joo. Mutta juhannuksesta mennyt vähän mulla tosiaan hajos puhelin. Niin en saanut sitten tehtyä videoa tai niin. Mikäs sä oot? No tuolla taidopaari. No, tällä mulla, tätä mä voin syöttää. Tuolla ei oo. Näille on. Yritetään syötetä uutta eläintä. Tosi. Täällä olisi nyt tälle. Mä vaan tän. Tehdään se. Poppareita. Mulla ei oo yhtään mitään aineksia tällä hetkellä. Mä en oo paljon tätä peli-ikuisuutta. Joo. Mä oon vähän miettinyt, kun mä olin ulkomailla. Mitä? Oota, ei ollut kebabia. Kun olin juhannuksena ulkomailla, niin oon vähän miettinyt, että vois tällä Suomessa nyt lähteä johonkin mökille vaikka. En mä tiedä, mä varmaan siitä, että ihan randomilla. Mä oon tehty tätä. Yksi päivä ilmanen, jee. Tänne mä tarvittan. Mutta mitä vielä mä tarvittan? Ottan näkään. Voidaan katsoa. Kyllä. Nyt mulle tuohon perunaan. Mä oikein tiedä mitä mä tällä hetkellä tarvin.
mä tilaan sulta fetaperunapihviä. Mä luulen noita pannukakkuja. Mä ehkä otan... Mä en jaksa sanoa, miksi et grillattu karit on varmasti tää on nykyään kebappia. No tänne täällä en oo käynyt ikuisuuksia. Mulla on vaan joku 3 aluetta täällä. Mä pistän tonne katiskan. Tästä lähden tällä ottamaan. Muistan mä pelasin tätä joskus äidin puhelimella. Mummulassa. Ihan huolella. Vitsit. Ehkä se on toi Eden pikala tossa. Ei oo. Ei oo. Vitsit. Mä olisin saada 2 kalaa tästä. Hopea särki. Miksi vitustaan tulee aina joku tämmönen vammanen? Vaikka on toi kala tossa. Joo. Tää on joku massiivinen, mutta on semmonen pieni toi ympyrä keskellä. Mä en tiedä, onko mulla täällä asetuksessa laitettu, että mulla kuuluu ääni. Oho. Keltabassi, aika iso. Osaankohan mä mitään täällä? Mä olisin voinut saada hopeasarjasta iso. Näin. Joo. Mä aina myyn noista satoja rahaa. Mä oon vasta 150. Mä en tiedä. Mä en tiedä, että lagaaks tää. Vähän kun mä kuvaan. No, jotenkin tasoisia. No täällä on, tääkin on muu. Tässä on tullut paljon hienoa. Joo. Palkinnot. Alassuunnittelujuhlien kautta. Koska on täältä XPtä. Oi, tää on niin hyvä. Uusi taso. 46. Okei. Oho. Mitä? Mä sain leipomaan. Eka tähti. Jee. No mä katson ne palkinnot, joo. Ei, mä olisin tahtonut tämmöten nyt. Tois ollut niin kiva tällä hetkellä. Rahaa. Mikä tää uhkapelaamista? On tän ruma. Ja. Eiku hetkone, onko se sitten niinku täältä? Tätä puolelta? Ei. Mikä tää on? Soppakeittiö. Joo, toi, mut joku muukin täällä on. Mä kiinnosta. Miks tää heikuttaa? Olisiko nyt täältä XPtä? Mä sanoisin XP:ksi, kun nyt on ei. Onko tää video ehkä loppuu?